Sitten Nick Halloran täyteen vauhtiin. Halloran kentän maalin edustalle ja siinä on tämän ottelun avausmaali. Luukulla on Keskinen ja sivaltaa Halloranin tarjoilusta. Tapparan 1-0 johtoon, kun 2.17 on pelattu. Onko tämä sellainen, sitä me ei tiedetä, mutta hyvä vastahyökkäys Tapparalta. Oli kyllä köysistus vähän aikaa ja hienosti pelattu tilanne. Videotarkistukseen mennään tästä. Lähtivät jo tuonne vaihtoaition puolelle. Mutta Oiva Keskinen. Tässä näin. Näyttää jo siltä, että Sport pääsee tuosta menemään, mutta sieltä vain sitten kiekko menetetään ja Keskinen kiskaisee siitä P-pisteiden välissä. Sieltä lähtee laukaus, Jatkola ottaa ensimmäisen torjunnan ja sen jälkeen kiekko ponnahtaa ilmaan. Ja menee siinä sitten Jatkolan selän taakse noin. Ja sieltä tulee Keskinen vahvasti tuohon irtokiekkoon ja pistää illan kannalta, kun 5.54 pelattu kolmatta erää. Siitä maalin edustalta ja näin pääsee Oiva Keskinen lyömään sisään, kun Nick Halloran tekee ensin hyvän esityön ja tämän jälkeen sujauttaa Petteri Puhakka maalin eteen ja Keskinen lyö kämmeneltä takakulmaan. Tappara tulee 2 maalin päähän. Hienosti ajaa Oiva Keskinen maalille. Columbuksen 7. kierroksen varaus viime kesältä. Saipa vastaan lokakuussa tässä samaisessa areenassa 4 syöttöpistettä. Peetu Kiukas kaatuu. Näin ollen on enää 1 pakki pelin alla. Keskinen pääsee haastamaan Kari Piiroisen. Pääsee myös ohittamaan Kari Piiroisen. Hugo Rikkilä joutuu ainoana puolustajana pelaamaan. Sen verran etumatkaa on Oiva Keskisellä, että vahvaa tulokaskautta pelaavata. Tapparalle, kun 26 sekuntia jää otteluaikaa jäljelle ja vastustamattomasti kiekko sinne maaliin ja se tietää sitä, että kyllä tämä homma on taputeltu vai